Tämä on Kuutakadun Pertä Kootut ja minä olen Matti Backman ja tänään on pilvinen luminen ilma ja on tätä tunteetta ulkona ja ensimmäisenä ohjelmana kuulla mielen päällä napakat. Mielen päällä on Big Jimmy Podarinukke. Minä olen Olli Uotila Kuusaan radiosta. Tämä on mielen päällä ohjelma. Tänään keskustelemme etäyhteyksistä. Kuusaan radio mielen päällä. Marjaana, haluatko kertoa, miten olet hyödyntänyt etäyhteyksiä? Haluan. Ja mä oon lähettänyt tekstiviestiä tutuille tai Whatsappin viestejä tai joskus olen soittanut ja sähköpostia olen lähettänyt. Sellaisena mä oon etäyhteyksenä toiminut. Ole hyvä, Antero. Mitä kiitos. Ole hyvä, Milla. No, ottanut tabletilla yhteyttä minun sukulaisiin, meidän naapurin ja sitten meidän ja minun isään. Eipä siinä muuta. Mä oon tehnyt niitä kirjeitä kavereille. Eipä mulla muuta. Ole hyvä, Matti. Olen pitänyt yhteyttä mun äitien, olen ottanut puheluja. Puhelua olen ottanut mun äidille. Eilen tiittoitin. Oot sinä, Hansu, saanut pidettyä korona-aikana yhteyksiä? No kyllä minä olen saanut Whatsappin kautta pidetty meidän äiti ja mun veljeä. Ja mun kummiikin. Siinä on tosi kiva, kun siinä näkee aina niin ihmisiä toiseen puhelimeen minusta. J.P., millä tavalla sinä olet pitänyt etäyhteyksiä? Tekstiviestillä tai sitten puhelinitse. No, minä olen pitänyt samalla tavalla suunnilleen yhteyksiä kuin aikaisemminkin. Ei tämä aika ole minun kohdalla muuttanut, mutta hyvä, että tällainen mahdollisuus on olemassa. Ja totta kai toivotaan, että ainakin minä toivon, että oikeat kontaktit palautus normaaliksi niin pian kuin mahdollista. Tämmöistä mieltä olimme etäyhteyksistä. Aamulla valitsimme Kouvolan Sanomien napakoista pari meitä kiinnostavaa aihetta. Napakot auki näin. Aikuisten kehitysvammaisten lyhytaikahoidon vuodepaikkoja on kouluttaa Tatan yhtki, kun Mäntyän yhtikö lakkautet. Vattariko kymptote, minne loput tioitetaan? Minun käsittääkseni Mäntylän yksikköä ei lakkauteta. Mutta aikuisten lyhytaikaishoito siellä kyllä loppuu. No mä en ole koskaan käynyt sitä, en tiedä onko mun ihan kokemuksia sen asiasta. Oit kiva, jos kaikki löytyi oma mukava lyhytaikaispaikka, kun Mäntyä ei enää pääte. Sitten löysimme lisäksi tällaisen tekstin. Kuntavaalit pitää järjestää ajallaan. Ainoa koronahaitta, jos sitä edes haitaksi voi lukea, on, että ennakkoäänestys lisääntyy huomattavasti, kun ei tarvitse tungoksiin mennä. Semmoinen asia, että piti irtää. Koronan takia ne piti irtää. Onko se hyvä juttu, että ne se, että nyt koronan kanssa, että jos sit mukaan oletetaan ihmiset tai Suomen kansa olettaa, että kesän mukaan loppuu korona, että vaalit pystytään järjestämään, että toivottavasti, että ei se nyt varmaan ihan lopu, mutta että se ainakin oletetaan, että Suomen kansa olettaa, että se vähenee kesäksi, että kuntavaalit pystytään järjestämään. Mitenköhän jatkossa, voisikohan vaaleissa hyödyntää etäyhteyksiä? En ole ihan varma, mutta se olisi hyvä idea, että sitten ainakin kaikki pysyy terveenä.
Kiitos. Olisitko valmis äänestämään etäyhteyksissä? Jos mä ohjaan, se olisi ihan kätevää kokeilla sen kanssa etääänestystä. Kiitos. Oiti valmitään, että ei täytte kyhtä. Kyllä mi voisin kokeilla, jos on siihen tarvis. No, jos se järjestetään, niin mikä ettei, mutta ei ainakaan sitä vielä puhuttu, mutta katsellaan nyt ensin, että mihinkä päin tämä kääntyy tämä juttu. Totta kai jos siellä järjestetään, niin mikä ettei. Minä olisin Tangasen. Tehdään kolmossa Suomen pörjäis. Paratiisi. Jätetään tienvarsin niitot syksyn ja perustetaan puistoihin perhosniittyjä. Luotto kiittää. Siihen on hyvä lopettaa. Mielen päällä täällä oli Mariana, Hannele, Milla, J.P., Matti, Antero ja Olli. Kiitoksia Kuusaan radion kuuntelijoille. Hyvää kevään odotusta. Kuusaan radio mielen päällä. Siinä puhuttiin. No napakoistahan siinä puhuttiin. Ne oli aika hyvät ne napakat juuret. Ja Tiina oli miepää ja napakat toi hyviä jutuja. Ja sitten Terona tulee kelapädietin tämä pittalaulu. Pizzalaulu on hyvä laulu ja sitten se myöskin on herkkua niin ihmisille se pizza. Ei yleensä kyllä ne jossain nauraa, mutta minusta ei oikein se nauru, tai kyllä se johonkin laulu sopii, mutta ei oikein pizzalaulu, niin se ei oikein natsa se nauru, että se ei minusta, ei oikein pizzalaulu, se ei voi nauraa, ei voi. Jo pizzalaulu on emmotta, että minä otan pizzatta. Hyvä. Jos kaveri esimerkiksi tukehtuu pizzaan, niin onko siinä yhtään mitään nauramista? Ei. Jos se kaveri menehtyy siihen pizzaan, niin ei siinä ole mitään nauramista. Vai onko se vain pelkkää mustaa huumoria vissiin? Joo, Tiina oli pittalaulu ja ekovana itse Mariana lokkaa. Hei, tämä Mariana pousi lokkaa meidän kotikeittiössä. Tällä kertaa lokkaillaan Italian mamman voimien vuoka. Ja ohje menee kuin näin. Ainekset on 2 desilitraa vettä. Ja 5 desilitraa pastaa, penne tai gurmitsi tai simpukka pastaa. 2 kappaletta vankosipukynttä. Ja sitten 300 grammaa tuonoirisuikkaleita. 1 ruokalusikallipsiöljyä. 1 teelusikassuolaa, 1 purkki tomaattimuuskaa. Ja mulla on sitä vankosipuja tomaattimuuskaa. Se tuo oikein hyvää makua siihen. Sitten tulee 1 pussi
pakastepinattia. Ja sitten siihen kuuluu sokeria, mutta mä en käytä sitä. Mä laitan sitten yksi teemusikaa suoraa siihen. Ja sitten yksi puolikas teemusikaa ruotumusta pippuria. Ja yksi pusi juusurastetta. Ja ohjelmiin, kun näitä mittaa vesikattilaa, laita kattilan liedenne kuumena vesikiehuvaksi. Kaada pasta, vettä ja säädä niesi keskilämmölle. Lue pakkauksesta, kuinka kauan pasta pitää keittää, kun pasta on valmis. Kaada pasta ja vesi varovasti siivilään. Kakkonen, laita uuni. Uuni keskitasolle, säädän uuni 200 asteeseen. Kuori valkosipukynnet, leikkaa ne veitsellä pieniksi simpuksi. Nelonen mittaa öljy paistokasariin. Laita paistokasariin nielenne ja anna se kuumentua hetki. Niissä oli ne vinesuihkareet ja valkosipulit kasariin. Säädän liesi keskilämmölle. Sekoita paistinpanoa 5 minuuttia tai kunnes roine on hieman ruskistunut. Vitoinen on lisät tomaattimuska ja pakastepinatit roinin joukkoon. Mausta seos suolalla ja mustapipoilla. Sekoita ja keitä kastiketa 5 minuuttia tai kunnes pinatti sulaa ja sammutaan liesi. Ja sellainen ohje tällä kertaa. Nyt aletaan sitten keittämään niitä makaroneja. Nyt lähdetään sinne keittiöpolitiikkaan. No niin. Ja ensiksi kattila pitää löytää tästä. Sitten tällaista pennepastaa me olemme ostanut. Tässä keitän ne siinä vedessä. Aloitetaan ohjelma. Keitetään. Avataan pakkaus. Nyt aletaan laittamaan 2 litraa vettä sinne. Nyt vaihdettiin tänne. Ja sitten laitetaan pastaa. No niin, ja pannaan se nyt päälle. Vesi päälle siihen. Nyt se on kyllä. Nyt tuntii takaisin. Nyt tämä pastaa kiehumaa. Ja laitoin nyt 8 minuuttia näihin makaroniin, että ne tulee sitten kypsäksi. Ja laitoin nyt 10 niin astetta, että he ei ala kiehumaan yli. Ja nyt laitetaan tää uuni. Ensin laitetaan kritiinä keskitasolle. No ja sit laitetaan. Noin. Ja 200.
nyt otetaan nämä kuvat tässä pankosipuista. Sitä aita vahvasti. Mennään. Noin. Niin, eli tämä meni tänne. Näkeekö mitä mä täällä teen. Vähän jäässä, mutta käytät suhata se. Ja mä laitoin sen ennen suomata. Tää ei tule sipuihin, vaan vankosipun kynttävää tähän. Tästä on vähän niin itämaisen tapa, että kannattaa kokea kaiken ihmisiä itämaisia ruokia. Niitäkin kannattaa kokea, ja nekin on yhtä hyviä kuin suomalaisen kotiruoka. Tätä kana on jo suomalaista lihaa, kyllä kesällä kevyttä lihaa. Ja tähän tulee valkosipuviin ja sitten tulee pinattia ja tomattimuuskaa. No niin, ja nyt otetaan tämä tomattimuuska. Tänne valkosipuviin, nyt laitetaan se tuohon joukkoon. Ja nyt laitetaan se tänne. Ja sitten 5 minuuttia. Niin, tämmöiseksi se nyt tuli. Pinattiin noin kanssa. Sitten loput. Tähän. Ja sitten uuni. Ja sitten kiitos kotitalous videosta tänä viikolla. Ja tutustukaa enäsi ihan niin itämaisia ruokia. Ja nyt se on uunissa paistumassa. Vuosi hyvältä. Siinä ei hyvää ruokia. Sitten tekijä marpous. Ihan hyvältä. No, se oli varmaan ihan hyvä se oli, mutta se nimi oli vähän outo, se joku italialla, mikä se oli, joku roiskupasta on aina hyvää. Tätä oli Marina Loki ja jotain lokkati pattaa ja ero näiden millan pallo jumppaiko jumppaamaan. Tää on Millan jumppa ja tänään heitellään palloa seinästä, otetaan kiinni ja katsotaan mikä se lentää. Ja Markus Allanin musiikin mukana. Mut mun pitää, elikkä kun on tällainen ja sit on näin. Näin. Paitsi ei batteriin. Tää on. Tässä oli sen pallon tarkoitus, että se lentää seinästä näin. 10 kertaa. Jos tää on turvallinen.
ihan pahaa. Seuraava vaihe on ottaa lattialla. Vaihe on pompotella palloa lattiasta. Lattiasta niin monta kertaa kuin pääsee. Eli niin, seuraavaksi tulee venytyksiä. Tässä oli meikäläisen pallo jumppa. Tällä kertaa. Seuraavassa kerrassa mä näytän yhden ottaa siihen pallo alas. Ja seuraava mennään alas. Ei. Ja kuva. Jos sikäli mennään näkyy. Yksi. Kaksi. Kaksi. Kolme. Kolme. Neljä. Neljä. Viisi. Viisi. Kuusi. Seitsemän. Kahdeksan. Yhdeksän. Kymmenen. Sitten seuraava vaihe on lattialla edelleen, mutta yksi, kaksi, kolme, neljä, viisi, kuusi, seitsemän, kahdeksan, yhdeksän, kymmenen. Ja jos joku muu vai, että tää ei oo mitään helppoa, niin kun ei olekaan. Tässä oli tän päivän juppa. Et vetää itsensä hikeä. Se oli siinä sitten. Jumppa oli emmota pallojumppaa ja niin milloin oikein jumppati? Tuliko hiki teille? Ei. Joo. Teillä on näiden kahvitaukoja, jotta puhutaan takukoitta ja koronarajoitukkitta myöt. Tämä on Kuusan radion kahvitauko. Tänään keskustellaan rajoituksista ja kukosta. Sumpitauko? Ei kun kahvitauko. Aloitetaan rajoituksesta. Nyt on taas rajoitukkia tullut, ja eikä vaadatella attu rajoitukki taas voimaa, eikä ravintoa tuljetti jotatta tuomea. Ja laitettiin koulut etäopetukkeja, laitettiin joku koulut laitettiin etäopetukkeja. Ravintoa nyt ainakin 3 viikkoa kiinni. Eikä take away, eikä ulosmyynti on tallittua, vaan ravintoloittaja. Että kotona voi työdä, jos hakee ravintoa ruokaa. Mitä mieltä JP on? No, se on ihan hyvä juttu, mutta minä jatkan siitä, että se on niin kuin Mari sanoi eilen, että niin Sanna-Mari sanoi, että töihin voi mennä, kauppaan voi mennä ja lääkärin voi mennä, jos tulee hätä. Ja sitten
pitää muistaa ne turvavälit pitää, ettei mene massajoukkona. Sitten voi olla, että rajoitukset tiukkenee niin, että pistetään. Meillä on vaan käännetty ne sohvat toisinpäin ja siellä on vaan puutuolit, jolla pystytään pitämään välejä, kun ne kävelevät ihmiset ei muista sitä, että tarpeeksi turvaväliä. Tai sitten jos ei voi olla yhteisissä tiloissa meillä niin, tai muualla, niin sitten mennä sinne oma asunto sinne, jos ei pysty olemaan, että pitää turvista. Mitä Antero on mieltä rajoitukkitta? Antero on Hyvä on, rajoituksia tulee. Ei jalmita. Mitä vielä olet, Jali, rajoituksesta? Olen sitten sitä mieltä, että jos tämmöistä onetta on koonakaan, niin silloin pitää olla. Jos korona ei hellitä, niin rajoituksia pitää vaan olla. No mielestäni siinä on niitä rajoituksia, en mä mieltä. En, tai jatkuu sillä, että ne rikkoo noita rajoituksia matkustaa paikkakunnalta toiseen, vaikka se on kielletty. Mun on erään tapauksia, joka ei tuottele koronasääntöjä, lähtee aina toiseen Espooseen kuukaudeksi. Miten mieltä Perttu on rajoituksista? No kai ne niin tässä tilanteessa on perusteltuja. Se on vähän semmoista, että se on vähän vaikea sanoa mielipidettä sillä tavalla, että kun se on vähän niin kuin, jokaisessa on aina puolensa, niin kuin, että sitten vähän vaikea sanoa puolet. Erilaisia asioista on erilaisia puolia. On se hyvä, että korona vähenee, mutta sitten mielenterveysongelmia sit voi tulla lisää sitä kautta. Ne voi lisääntyä sitten siinä. Se voi olla sitten semmoinen oheisilmiö, niin kuin sanotaan hieman. No kyllä se on jotenkin, että tuntuu, että se on niin kauhean pitkään se korona jo, että vaikka se ei ollut vasta kuin vuoden, niin silti se tuntuu, että se on ollut kauhean pitkään, että siinä on vähän unohtanut sen ajan, kun sitä ei ollut. Ihan hyviä mielipiteitä on kyllä ollut laidasta laitaan, mukavia mielipiteitä. Että onko fyysinen terveys vai mielenterveys tärkeämpi? Että se on vähän niin kuin, että nyt joudutaan niin kuin sitä miettimään. Mutta onneksi mielestäni Suomessa ei kuitenkaan niin kovia rajoituksia kuin muissa maissa ollut. Pohjoismaissa on kuitenkin ollut suhteellisen vapaata verrattuna muihin maihin. Vai mielestäni, kun vaikka Ranskassa, että siellä on ollut niitä, että on pitänyt ihan koko ajan olla sisällä. Ainakin rokotukset on jo aloitettu ja ovat kovat tavallista. Kyllä eilen on ollut vielä paljon koronatartuntoja vielä ja kuollutkin vielä ihmisiä koronaa. Täällä tuomet. Terroan tilattoja ainakin joka päivä netittämiä niitä terroiven. Terroan myös ulkomaan tilattoja. Ei pääs teattereihin ja konsertteihin eikä harrastuksiin. Olipas hyviä mielipiteitä, mutta vaihdetaan sitten aihetta. Seuraavaksi keskustellaan kukosta. Jälkiruokana meillä on tänään omenan kukkoa. Onkohan se tehty elävästä kukosta? Se on jostain makeista, jos tehty se, se on hiukan makiaa ja sitten se on aika hervoituttava. Todella makiaa on tämä omenan kukko. No se lähti siitä, kun mitä se on, kalasoppa ja omenankukko, ja mietittiin tuossa alussa, että mistä se on se. No siinä on omena ja se on sellainen aika makea, kun se on, siinä on omena ja olisiko se ruista ja sitten siinä on vielä vaniljakastiketta. Niin se on aika makea kukko se on. Mutta jos jotkut tykkää siitä ja sitten niitä on myöskin marjakukko, omenakukko voi olla vaikka appelsiini tai toi mustikkakukko voi olla tai mikä jotte, jos niin sinne pistää jotain suolesta sisään ja sitten voi olla vaikka lanttua tai jos sinne. Mutta yleensä sinne laitetaan, tai siihen päälle laitetaan vaniljakastiketta, että yleensä jos ei ole mitään, niin se on
aika hapanta, koska siinä ei ole, se on ihan, ei ole paljon sokeria muuta kuin se, mitä on ollut, niin ei ole. Aika hapanta, melkein röystyttänyt, melkein se. Mietti kerron teille, mistä kukko on. Se on lentävä kalakukko. Kukko on kotoisin Kuopiosta. Siinä laitetaan kalaa tai silakkaa Kuopiossa. Sitten myös Kuopion torilla. Tehdään niinku ruusjauhoista. Niinku samanlaiset kuin hapanleipä. Tiedättekö, miksi sanotaan kukoksi, Jari-Matti? No kun siellä Kuopiossa on vähän toisenlaista kuin jossain muualla, niin se on ehkä se ruoan nimi. Ja näin sanotaan, että se on että vaikka esimerkiksi lanttukko, niin lanttukukko on myöskin herkullista ruokaa Kuopiossa. Tänä paasilla kalalla Kalakukosta tulee vielä mun mummon sisko, joka kuoli nyt viime kesänä, kun hän kävi aina kesäisin matonkimassa ja sitten teki siitä kalakukkoa sitten 80-luvulla ja 90-luvun alussa, niin sitten siitä sen muistan. No mitäs, kerropas vielä, mitä sun tuli mieleen niin omenakukosta? Ai omenakalakukko. Niin. Omenakukko. No omenakukko on mulle ihan uusi asia. Minulle ihan uusi asia, että en ole kuullut aikaisemmin, että kalakukko vaan pelkästään. Kalakukko tulee Kuopiotta ja tavoittaa ja semmoinen elokuva noimat kuin lentävä kalakukko, Eta Pakarinen laulaa, että lentävä kalakukko kappale laulaa. Siinä elokuva, että lentävä kalakukko on juna. Minäpäs pistän faktat kuntoon. Sana kukko tai kalakukko on vanhastaan tunnettu taikinakuorisen paistoksen nimitys. Sama Suomen murteessa likipitäen Viipuri Raahelinjan pohjoispuolella kalakukkon. Kukko voi olla huip, samaa kielellisesti lähtöä kuin kanalintu uros, eli kukko, mutta yhtä hyvin nimen alkuperä voi olla huippu, kukkuraa tai kukkulaa tarkoittava sana kukku. Nimi liittyy kätkemiseen ja paketoimiseen. Kalakukon kuori on siis eräänlainen kukkaro. Oli kyllä hyvät keskustelut kalakukosta ja hyvä Kuopiossa se lähtee sinne kukkoon. Kuopiossa on myös kalpa. Kalpalla on myös kukko. Kukko kiekuu! Kukko kiekuu. Tiina, Peetto, Aspokia, Mako, Leeka, Vaatti, E.P., Antropokia, Kuusualio, Tommato. Tämä kuusaikainen kahvitauko tänään keskustelemassa on Antero, Matti, J.P., Perttu, Tuija, Tiina, Jari-Pukki, Arto ja Marko ja Erkka. Hyvää kalakukkoa! Sumpitauko? Ei kun kahvitauko. Tätä oli kahvitaukoja, jota puhuttiin rajoitukkitta ja kukoitta. Ja ohjelma oli semmoinen, jotta puhuttiin atiaa. Ja Heronaitten kerrainbändin etittää Mikke, joka laulaa Voutilaiten alun perin etittämä.
tuo on ihan hyvä biisi, että se oli jopa se kielalibändi, että se oli erittäin biisi. Tiinainen oli Kotkakivitä Taru, joka oitti niitä kielalibändittä. No se oli vähän sellainen laiskan pluske. Ai te piitikö? Juuri se. Hyvä pii. Tiina oli kielalibändin esittämä Mikkei ja tätä oli perjantai koottu Matti Backmanin parittaja. Ei jäi sanomatta, että Kati kuvatti en millan pallojumpaja. Ja itse vielä tulee lopukki Juokoki Iarain kaiuttaa laulena juutoja. Ja on Auperi Juutevetkiten etti tämä kappale. Ja hyvää viikonloppua. Perhakootut juonti J.P., Jari ja Matti. Ja Salla. Hyvää viikonloppua. Vikusen olemat kohiin kävellyt, ja melkein yhtä usein takaisin tullut. Taas sinne päin matkalla olen kyllennyt, jonka vasta oi ystävät hullut. Kai se potekin kepästeitti käy tam-tam, Juokoski hiraikam. Kai tiedättiinpä, että kumpaa kannatan, mä hempan kanssa humpa tahdon mennä. Kun jampa hakki kasveria sappajan, ei sinne eltä murheisiin lennä. Kun se potekki keposesti käy tantan, Juokoski heraikan, Juokoski heraikan. Kun saun tunne kesä tulen tuoksuvan, se kaikki hullu unelmani kattaa. Taas tapaan sanan hullun vapaan maailman, ja roki viesti vaan ja jättää. Ja se potekki keposesti käy tantan, Juokoski heraikan, Juokoski heraikan, Juokoski heraikan.